No niin, moro Juutune. Tultiin tänne hallille ja tuossa mulla on tuo eskortin kori, mitä pitäisi alkaa ruveta tekemään. Siitä pitäisi tulla tieliikennekelpoinen jääauto. Eli siihen tulee tuo OHC-turbokoneelle ja sitten se katsastetaan. Tuo pitäisi jää sisälle tuonne halliin, että me päästäisiin aloittamaan tuota rakennusta. Että mä olen hommattu kaikki osat tuohon. Siitä ei oikeastaan puutu yhtään mitään. Mulla on 2 muuta eskorttia. Molempiin tulee Cosworthin padat. Ja toisen koneen mä vein moottorihiomolle ja toisen mä vein Pro Enginelle. Ja katsotaan miten ne valmistuu tuossa. Ja niissä on vähän osapuutteita vielä. Että tuohon kaikki ylimääräiset niin sanotusti jäteosat, ylimääräiset osat, mitä on jäänyt noista projekteista, niin kasataan tuohon ja haetaan kilvet. Sen takia siihen tulee kilvet, mä en jaksa noita kärryllä aina viiä paikasta A paikkaan B, niin se on sama vaikka ajaa se sinne jäälle ja sitten ajaa sieltä pois, niin paljon helpompi liikuttaa ja sitten voi käydä tankilla ja muut semmoista. Mennäänpä kahtoo vähän mitä osia mulla on siihen. Eli tähän projektiin, joka on seissyt jonkun aikaa, niin siihen tulee Kossun tekniikka. Sen moottori on tuolla Pro Enginellä ja katsotaan sitten, milloin ne tulee. Mä sanoin, että ei ole mitään kiire, että voi olla vaikka vuosia siellä. Se on paremmassa hoidossa siellä, se on ainakin tallessa. Ja taas tämän kone, toinen kossukone, mikä ei ole niin tehokas kuin tuo toinen, niin tulee tähän oranssiin, vitti nyt ottaa pressua pois. Mutta tulee tähän autoon ja se on taas hiomolla. Mennäänpä tsekkaan tänne. Joten huomaa, niin täältä on yksi vuokrana lähtenyt pois. Saatiin vähän lisää tilaa. Eli siinä olisi lohko, mistä pitäisi ruveta tekemään. Siihen tulee kossun männät ja kossun kanget. Ei mitään erikoista. Vähän parempi kytkin. Semmonen sintteri. Ja sitten siinä olisi kansi. Ja siihen on rosterinaulaa. 4/16 ja 3/8 pakoa. Ja ISI-musarja. Ihan peruskamaa. Vähän rankempi nokka tuohon ja sitten pikkuporttaus tuonne kanteen. Ei mitään erikoista. Siellä olisi kaikki osat. Mutta heittää nippuun. Ja sitten siinä olisi tämä kytkinkoppa, mikä tulee siihen Trantaxan laatikkoon. Ja se olisi niin kuin tämmöinen hydraulikytkimellä. Sitten vähän sovittelin tuohon, miten ne tulee. Ja tuolla on kaikki nuo osat. Ostin valmiina tuon paketit, joku on sen suunnitellut jo valmiiksi, mutta tää kahtoo nuo pinnat suoraan, että varmasti painaa sitten, kun täällä on tää vähän korjata, kun täällä on halkeamia. Ja että varmasti pysyy paikalla. Sitten taas noihin muihin autoihin, niin siellä on Porkvanret T5. Tähän ei tule mitään niin kestävää. Oli tuossa tämmönen pikku projekti välissä, että tämmönen ankka, tää pitäisi käydä museo leimaamassa, että maalipinnalle ei ole tehty mitään, mutta muuten on käyty läpi ja tässä vähän jarruja vielä vähän herkissä, se on kaikki on uutta, mutta ne on vähän kaukana vielä, parilla pumppauksella joutuu, niin sitten pysähtyy, mutta muuten toimii ja avaimesta käyntiin ja ilmanputsari puuttuu ja sitten tuo korkki ja sitten yksi pölykapseli, en tiedä, tää on vähän tässä eessä kirjaimesti täällä tallissa ja siirretään aina ulos ja silleen, kun ei oikein paikkaa tälle ja eikä vitis vuokrata lisää tilaa mistään, niin vois vaikka luopuakin, jos joku tarvii. Noin 4 000 €. Se on ihan alkuperäinen yhdeltä omistajalta ja siistikö mikäkin. Pohoja hitsaamata. Eikä tarvi hitsata. Hieno takalukko. Ja iso lohko. Siinä on se eskortin tuo perä, serpan perä. Pitäisi heittää paikoille. Siinä on ZF-lukko ja
tiuha välity. Mitäs kestää? On mulla tuo Volvon peräkin tuohon tota näin, mut siinä ei ole lukko, joka on välitystä, niin sen takia mä laitan tämmöltä valmis paketti. Tää on tuo vähän kevyempi tuo Volvo ja vähän siistimpi, mutta katotaan. Pakosarja pitäisi tehdä. Ja sitten mulla kytkin tuohon pakettiin. Semmonen. Turpot ja muut hommat on tuolla laatikoissa. Kuvataan sitten, kun ruvetaan rakentamaan. Ja sitten siihen tulee tosiaan mekaruuta. Semmoinen sai edullisesti. Ja sitten tuossa on tuo hallijakaja sinne. Ja jospa nyt siitä semmoinen budjettiversio. Tosiaan ei meinaa käyttää yhtään rahaa. Penkikki on tuossa valaamiina, että varmaan nuo Pimarkot laitan. Sparkot ja muut laitan noihin muihin autoihin. Mutta semmoista. Escorttiin tuli mukana peltiosia, niin laitan sen takaluukun. Mä oon laitan vähän paremman takaluukun, tuo vähän huono. On vähän parempi tuossa taaempana. Ja semmonen. Pitäis tuossa ruveta värkkään, nyt kun saa sisälle, nyt kun työkki hiljenee. Tuli tuo koko kesä oltua töissä niin paljon, että ei kerennyt mitään tekemään, kuin aina tuplavuoroa ja muuta. Siinä on se Volvon perä, siinä on kaikki linkit ja kaikki valmiina. Ja sitten siinä on se RS-kartaani, mikä tulee. Hallimönkkäri. Projekteja olisi vaikka kuinka paljon. Vielä kun kerkesi tekemään. Ei, mutta pitää laittaa tuommoinen, että pääsee jäälle. Ja joo. Vähän siistimpää täälläkin. Tuli vähän siivottua tuossa. Tosiaan tässä nuo tolopat heittää sitten alle. Ja tuolla on nuo takatolopat. Linkikin löytyy. Ja tosiaan tuohon toiseen keskorttiin ja täällä palaaminen. Huolettu. Pistetään piilo. Eli poja Lada-projekti. Joo. Eiköhän tää pikku esittely ollut tässä ja sitten tosiaan kuvataan, kun ruvetaan tekemään jotain. Ja ei mitään, ota kanava seurantaa ja mitä enemmän saataisiin noita seuraajia tähän, jos on parempi. Ja sitten koitetaan, jos päästäisiin tuonne jäälle ajelemaan, että vähän pöllyttään penkkoja. Laitetaan vähän lisää kääntyvyyttä, että saa vähän näyttävämpiä sladeja. Eihän sä tiedä, mitä me vielä ajetaan tuolla. Se jää nähtäväksi. Ei mitään. Moro!